Terve! Mä ajattelin, että tällä kertaa mä alettaisiin laittamaan noita penkkejä takas kuntoon. Ja kävin tuossa joku aika sitten hakemassa nahkapalat tuolta korjauksesta. Tai ne nahkat, mitkä jätin pois tuosta kuskin penkistä, niin ne on nyt korjattu. Ja ne olisi aika laittaa takaisin. Ja no penkit pitäisi kans kunnostaa. Eli nahka värittää uudelleen, niin se oli aika paljon kulumia. Mutta ei siinä. Aletaan katteleen, jos saataisiin semmonen homma tällä kertaa tehtyä. Ja olen täällä kameroiden ulkopuolella koonnut tuota konetta vähän lisää. Me ollaan tossa turpan paikalle ja kaikkia muita osia, mitä mulla nyt tuolla oli. Se alkaa olla nyt siinä kunnossa, että sen pystyisi periaatteessa alkaa heittää tuonne auton paikalleen. Tietenkin tarvitsee laittaa kytkin ja vaihelaatikko sun muut paikalleen, mutta ennen kuin me auto aletaan tänne tuomaan, niin meidän täytyy saada tämä talli siihen kuntoon, että tänne pystyy se auton tuomaan. Ja mä ajattelin, että ensimmäisenä alkaa nämä penkit laittaa pois tässä, kun ne on eessä. Ja tälle kuskin penkille täytyy tähän osaan nyt tehdä jotakin. Tämä pikkusen rapistuu tämä vaahtomuovi tässä. Niin me tehdään nyt sitten tähän semmonen juttu, että me laitetaan surullisen kuuluisaa Carrepin tuolla kontaktiliimaa pikkusen tähän pintaan. Sitten me heitetään siihen vähän sukkahousua nätisti kiinni ja jätetään se tuonne nahkan alle, niin se pikkusen sittoo tätä vaahtomuovia, että se ei lähde sitä enää enempää repeämään. Mutta tehdään nyt ensiksi semmonen ja sen jälkeen aletaan vääntää nuo nahkat takaisin paikallaan. Ne on tosiaan tossa. Pikkusen oli tullut vähän ryttyä tuonne kulumaan. Se sanoi se kaveri, joka nämä neulo, että oli niin pehmeätä tuo nahka ollut, että se oli ollut aika hankala neuloa. Mutta ne epäilee, että se tulee ihan hyvä, kun se tuohon singutetaan tuohon penkkiin. Tämä istuinossaankin on vaihdettu nyt tuo palanen tuossa. Ja se nyt näyttää ihan eri väriseltä ja siinä on kuviakin vähän enemmän, mutta se kyllä sinne sulautuu sitten, kun nämä penkit värjätään, niin siitä tulee ihan hyvä. 89 € kuussa. Nokia rykevää. No niin, minä laitoin siihen nyt liimaa. Mä laitan tuohon sukkahousunkin liimaa. Tämä oli vähän paksumpaa nämä näköjään nämä sukkahousut, mitä mä oon ennen käyttänyt, mutta tuskin se haittaa mitään. Tästä näkee, että tämä nyt on suhtkot haprakkaa. Niin tuo nyt sittoo sen kuitenkin sitten sillä lailla kiinni ja sitten se antaa periksi. Tässä nyt on vähän tuli ehkä liikaakin liimaa, mutta ehkä sitä nyt enää poiskaan siitä saa. Se on siinä ja ihan hirveän kaunishan sitä niin tällä tulee, mutta ei sitä tarvitse ollakaan, kun ei se sitä mihinkään näy. Mutta nyt se sittoo tuon paikan, mikä oli tuossa vähän hapristumassa. Ja nyt yritän vielä painella tuolta sen sisältä käsin vähän tähän enemmän kiinni, mutta nyt se on hyvä. Annetaan sen aina pikkusen aikaa vielä kuivaa. Tänne kun meni vähän liimaa tonne, niin ei viitti sitä tuonne nahan alle jättää märkänä. Nyt se saa olla siinä hetken aikaa, sitten aletaan laittaa nahkaa siihen takaisin päälle. Olipa harvinaisen hankala laittaa tuon ennen kuin tajus, että niistä kannattaa tehdä semmosia. Nämä on nyt tämän näköisiä nämä koukut. Nämä on tämän näköisiä nyt nämä koukut. Niin nämä kannattaa taittaa semmoisiksi suoriksi. Ja sitten että ne pystyy vaan periaatteessa tosta noin sitten painaa kiinni. Jos ne on näin, niin ne tahtoo livetä pois tuolta aina tuolta
niiden rautalankojen välistä. Eli nyt kun me ollaan saatu tuo nyt kiinni tuohon, näköjään sinne tulee aika lailla ryttyä nytten. Tietenkin tuossakin näkyy vielä ryttyä, mutta me päätetty tuonne jääpiin jonkun verran ryttyä. Pitää nyt kokeilla saa sitä mahdollisimman alas veettyä jotenkin, mutta sinne nyt jää joku pikku rytty, niin sinne jää rytty. Ja silleen nyt ei voi enää mitään. Mutta seuraavaksi tulee todella pitkä timelapse. Mie päätän, että mulla menee tässä muutama tunti, että mie saan kaikki nämä koukut laitettua takastoon. Voin rehellisesti sanoa, että käsi on tuon näköinen. Toisesta kädestä on kynnestä palaset lähtee ja muuta, mutta olipahan paskamainen juttu laittaa tuohon. Ja sitä nyt ei tullut aivan ihan hirveän hyvän näköinenkään. Siinä kun istuskelee jonkun aikaa, niin se hakkee paikkansa. Kuitenkin tuo vielä tuosta. Se ei nyt aivan, en usko, että se noin pahasti jääpi ryttyy, mitä se tuossa nyt on. Mutta mitä mulla oli golfin penkit, niin niissä oli vähän samanlaista ryttyä tuossa kohdassa. Ja se on nyt hakenut paikkansa, se on tullut melkein suoraksi nyt. Tietenkin tuossa on paljon enemmän mitä mulla oli golfissa. Ja tuohon melko varmasti jääpikin jonkun verran ryttyä. Mutta minä tykkään, että se on parempi kuitenkin noin, että kun siinä olisi kauhean reikä tuossa kohdassa. Mutta ei siinä. Se on nyt paikallaan. Sitten pitäisi alkaa vielä tuo laittaa. Tuo ei onneksi ole niin kova homma kuin tuo selkänoja. Tuo oli todella vittuinen laittaa paikalleen. Nyt olisi tuossakin penkissä paikallaan tuo nahka. Se ei ollut niin hirveän veemäinen laittaa mitä tuo oli tuo nahka. Ja tuo tasottuu varmasti samanväriseksi ja saman näköiseksi kuin mitä tuo on. Pienkin pikkusen siihen jää pistää kuviota vähän enää tuohon osaan, mutta tosi tyytyväinen olen tuohon nyt. Yksi tuommoinen jousi on nyt hukassa. En tiedä missä se on, se tulisi tuonne toiselle puolelle. Ja tämä ilmeisesti tuli tuonne taakse kiinni, että pitäisi toinen jousi nyt löytää jostakin ja sen jälkeen se voisi laittaa kiinni tuon penkin. Sitten voitaisiin alkaa värjäilemään noita. Kokeillaanpa tällä toisella kameralla tai puhelimella. Jos tällä pystyisi paremmin kuvaamaan, mietin, että pitääkö minun laittaa 1080 vai 4K, että tulee parempi laatu, mutta ääni oli tässä vähän erilainen, sillä nyt ei käytännössä voi mitään. Tämä nyt katsoa sitä pystyisi jälkikäsittelemään jotenkin. Mutta joka tapauksessa. Se on nyt kasassa tuo penkki, minä enempää sitä nyt kassaa, sen takia, että se on helpompi nyt käydä läpi ja värjätä, kun siinä ei ole niitä ylimääräisiä roippeita tuossa kylissä ja muualla. Sitten tuo toinen penkki tuolla, se pitää kans käydä läpi. Eli siitä otetaan pois nuo ylimääräiset roippeet. Tuolla on tuo penkkiosa, eli takaistuinosa, ja tuossa vieressä mulla on nuo selkänojat takaistumille. Eli kaikki nämä käydään nyt ensiksi läpi. Me pesen nyt ensiksi pelkästään vedellä. Eli pyyhitään kaikki ylimääräinen lika niistä pois. Sen jälkeen minä varmaan käsittelen tai veän puhtaalla ratilla ja tällä. Ja sen jälkeen alan vasta hiuttamaan niitä tuolla kynsilakan poistoaineella ja sillä karhunkielellä. Eli ihan täysin sama proseduuri on näissäkin, mitä on tuon ratinnahan kunnostuksen kanssa. Eli putsataan penkit, vetään pintarikki, saadaan se auki ja sitten se
alkaa imemään sitä väriä. Sen jälkeen aletaan värjäilemään ja lyömään uusi pinnoitusaine. Näihin minun täytyy laittaa ruiskulasta maalia, joten tätä käy hakkeen nyt semmonen pikkunen ruisku. Mulla oli viimeksi naapurit lainassa se, ja mä ajattelin, että minä sijoitan nyt sen 25 €, mitä ne suunnilleen maksaa semmonen pikkuruisku. Sillä ei ole liian minkälainen se on, kunhan sitä nyt se litku tulee ulos. Mutta joo, minä alan nyt pesemään nämä ensiksi. No niin, ensimmäisen puhdistusoperaation jälkeen voitte kuvitella mikä haju täällä on. Onneksi minä sitä ei hirveästi haista, mulla on tämä maski päässäni. Mutta se, että se on aivan eri asia alkaa puhdistaa noita penkkejä, että puhdistaa rattia. Meni mulla nyt kysvakan poistoainetta meni nyt 1,5 purkkia noihin 2 penkkiin ja minun täytyy käydä ostamassa varmaan 2 purkkia lisää sitä, että me saan nuo ja sitten tuon penkin tuolta kanssa käytyä läpi. Mutta tämä näyttää nyt jo huomattavasti paljon paremmalta nämä penkit, kun se on vähän sekoittunut tuo väri niihin kohtiin, mistä se väri oli lähtenyt ja halkeinut pois. Mutta kuten näette, niin tässä vaiheessa jo tuo keskiosa, mihin vaihdettiin se nahka, niin se näyttää jo melkein saman väriseltä kuin nuo muutkin osat. Eli varmasti tulee ihan hyvä. Ainoa vähän harmittaa tuo ryttyhomma tuossa, että siinä tuli tuommoista rytyt, mutta sillä nyt ei voi mitään. Siihen tuli semmoista rytyt ja siihen tuli semmoista rytyt. Ja seuraavaksi pitäisi alkaa puhistelemaan nämäkin, mutta minä nyt ootan huomiseen, että ne hakkee lisää ainetta ja alan sitten puhistaa nuo ja tuon penkin istuinosan samalla. Joku teistä voi ihmetellä, että miksi minä tämänkin kävin läpi, mutta sen takia kävin sen läpi ja poistin siitäkin tuon systeemiin, että sitten tulee varmasti sama värinen. Tässä nyt ei käytännössä ollut mitään vikkaa tässä nahkassa. Ja tuntuu, että nuo istuinosajien nahkatin on vähän erilaista nahkaakin olemassa, eli niissä pysyy tuo väri paremmin. Mietin, että jäikö tuonne nyt tuon joku kiilottuma kohta vielä, että pitääkö käydä, mitä tämän kävin muutamaan kertaan läpi. Mietin, miksi tuohon tuli tuonne kiilottunut kohta. Ja nyt koittaa saada se vielä pois, käydä vähän tuolla karhun kielellä sitä vielä läpi. Näistä lähti ihan kokonaan väri täältä pois. Eli nämä ei ole läpiästi värjättyjä nahkoja ollut ollenkaan täällä, mitkä täällä ylhäällä. Ja tässä on hirveän paljon, hurja heitto on siinä, että minkälaista nahkaa näissä on käytetty, koska tämä osa, tästä lähti vähän väriä ja tämä alimainen osa, tästä lähti juuri ollenkaan väriä. En tiedä, johtuuko se siitä, että ne on ollut aurinkoa vasten nuo nahkat, että se on syönyt väriä pois vai mikä siinä on, mutta aika ihmeellistä. Tässä taas ei lähtenyt väriä juuri ollenkaan pois toisesta takapenkistä. Mutta ei siinä. Pitää alkaa pyyhkimään, mutta kuivaa niiden vähän aikaa. Meillä on pyyhkinyt nuo penkit sillä alkoholilla kaikki rasvat ja muut pois. Että päässään jättää ne kuivamaan vähäksi aikaa, että voi alkaa värjäilemään sitten niitä. En ostanutkaan sitä ruiskua, vaan kävin hakkeen tuo meidän maalausruiskua ja me vedän sillä sitten tuolla. Tulee varmasti hyvä pinta.
Tämän kanssa ei tarttunut maskia. On eiliset huurut sen verran itselläkin vielä tässä, että varmaan haisee pahemmalle kuin tämä. Mutta nyt on nuo putsattu. Minä on nyt niihin tyytyväinen, ne on aika matat ne pinnat. Nuo on putsattu ja tuo on putsattu. Näissä minä jouduin käymään vähän vielä läpi. Tässä oli pikkusen karkeutta tässä näin, niin me kävin tätä 1200 hiomapaperilla vähän läpi. Samoin kuin tossa oli kans vähän karkeutta, niin se lähti ihan kokonaan pois se karkeus siitä. Ja se on nyt semmonen tasainen pinta, niin kuin täällä muuallakin on näissä. Tuolla me katsoin, että oliko tuonne vielä, jäikö tonne vai tossa oli. Tossa kohdassa on vielä tommonen karkea kohta. Se täytyy pikkusen hioa. Tossa on paperikin. Vähän vaan kevyesti hiepastaan tosta noin. Ja nyt se on oikein hyvä. Vielä putsataan tuolla aineella ja sen jälkeen se on siinä. Sitten me lähdetään käymään kahvilla ja aletaan maalaamaan nuo penkit. Ensimmäinen kerros on laitettu nyt näihin väriä ja se näyttää nyt tältä. Eli aika epätasainen on tuo väri vielä joka paikasta. Ja nyt pitää alkaa sitten ruiskulla vetelemään tuohon. Seuraavat ainakin 2 pintaa varmaan joutuu laittaa. 2 tai 3 kertaa epäilettä pitää ruiskulla laittaa. Ja jokaisen ruiskutuksen välissä pitää antaa kuivaa semmonen 15 minuuttia. Mutta epäilen, että mulla menee kuitenkin, kun mie noita maalailen, niin siinä menee jo ainakin se 15 minuuttia, että mie voin periaatteessa nostaa jo tuon seuraavan penkin aina sitten tuohon. Ensimmäisen kerroksen jälkeen, tai siis ensimmäisen ruiskukerroksen jälkeen tämä näyttää nyt tältä ja se on paljon tasaisempi tuo väri joka paikasta. Mietin, että kuinka hyvin se välittyy siihen kameraan tämä systeemi, mutta tässä esimerkiksi niin se alkaa olla kohtuu tasainen jo tuo väri. Tuolla on vielä tämmöisiä paljon muutamia kirkkaita paikkoja, missä se on vielä niin kuin tavallaan märkä tuo maali. Ja täytyy olla tosi varovainen tuon maalin kanssa, se valluu todella herkästi sitten, jos sitä laittaa vähänkään liikaa. Se näyttää semmoiselta tosi laikukkaalta siinä vaiheessa, kun sä laitat sen värin tuohon, mutta sitten se tasoittuu, kun se kuivaa. Eli jos on maalailemassa, niin ei kannata mennä koskemaan siihen, vaikka se näyttää ihan hirveältä. Jos sulla on tullut semmoisia paikkoja, missä on niin enää tuota maalia. Mutta se kun kuivaa, niin se tasoittuu kyllä sitten. Mutta ei siinä. Pari kerrosta vielä ja sen jälkeen tämä on varmaan tässä. Mie epäilen, että se 3 tavallaan ruiskukerrosta riittää ihan hyvin tähän väriä. Samoin kuin nuokin, niin nuo meni ihan jo nytten tosi mustaksi. Tämä oli semmoinen, mikä oli ihan vaalea vielä tuon edellisen kierroksen jälkeen. Vähän se näkyy tuossa vielä tuommoisia vaaleita läikkiä, mutta sitten vaan odotellaan ja aletaan uudestaan maalaamaan. Tuo harmittaa vieläkin tuo rytty tuossa.
se oli siinä. Ja penkeistä tuli ihan hyvännäköiset. Ainakin tuo vänkärin penkki on niinku uusi. Kuskin penkissä häiritsee tuo ryttykohta, mutta sille nyt ei voi mitään. Toivottavasti se siitä pikkusen vielä asettuu, kun sitä alkaa käyttämään. Ja oikeastaan sitä istuinossaakaan ei siinä juuri näe nyt enää, että se on korjattu, koska se on sama värinenkin, mitä tuo kaikki muukin nahka on. Ja takapenkeistä tai takapenkin selkänojista ja istuinosasta tuli tosi hyvä. Eli käytännössä nekin on niinku uudet. Ja aika paljon tasoittu tuo naarmusysteemi ja muunuista, että aika hirveän näköisethän ne oli ennen, kun niitä alettiin maalailemaan ja käsittelemään noita penkkejä. Mutta eipä siinä. Tämä oli tämmönen juttu ja seuraavaksi ehkä aletaan laittaa konettakin pikkuhiljaa paikalleen tuohon autoon. Mutta tämä oli tässä. Ei muuta kuin morjens.